Tässä on kyse siitä, että avoimuus olisi kotimaisille lehdille mahdollista sekä teknisesti että taloudellisesti. Tällä hetkellä avoimet lehdet raapii sitä rahoitusta kasaan monelta taholta. Niitä rahoittaa julkaiseva seura tai sitten lehdet saa valtionapua, joka kuitenkin saisi kattaa vain kolmanneksen kuluista, että se valtionapu ei ole kestävä ratkaisu tähän pelkästään. Ja tämä tavoite on, että olisi joko kirjoittajamaksuihin tai jonkunlaiseen kansalliseen konsortiorahoitukseen perustuva rahoitustapa näille lehdille. Ja se konsortiorahoitus on tällä hetkellä ehkä se toivottavampi, koska kirjoittajamaksuja ei kuitenkaan ole täysin kattavasti vielä integroitu tutkimusrahoitukseen mukaan. Että se ei käytännössä toimi se ratkaisu ennen kuin kaikessa tutkimusrahoituksessa olisi momentti kirjoittajamaksuille. Kuten tuossa tuli jo Johanna puheenvuorossa esille, niin tässä on periaatteessa kaksi alihanketta, eli on tämä rahoituspuolen selvittäminen ja sitten on toisaalta tämä teknisen puolen tekeminen, ja mä oon itse vastuussa siitä teknisestä puolesta, jota alan nyt sitten kehittämään. Uusi OJS, Open Journal System pohjainen portaali lehtien käyttö, joka on täysin uudistettu tästä nykyisestä käytössä olevassa, ottaa oikeastaan 4 osa-aluetta huomioon. Eli ensinnäkin niin toi otetaan käyttöön pysyvät tunnisteet, jolla varmistetaan niiden lehtien näkyvyys ja otetaan rajapinnat käyttöön paremmin, millä lehdet pystyy lähettämään viitetietoja niihin erilaisiin tietokantoihin, mitä kautta sitten lehti ja artikkelit tulee paremmin luetuksi. Sitten on ulkoisia uudistuksia tarkoitus tehdä, eli otetaan responsiivisemmat taidot käyttöön, eli niin, että erilaiset päätelaitteet tulee paremmin huomioitua. Ja sitten toi ihan niin kuin houkuttelevuutta pyritään saamaan siihen ulkoasuun muutenkin. Ja tässäkin niin kuin ohjeistusta lehdille, että he paremmin pystyvät muokkaamaan niitä lehtiä luettavamman näköisiksi. Ja sitten pyritään lisäämään sitä palvelun tunnistettavuutta niin, että toi kehittään sille selkeä brändi, selkeä nimi, minkä ihmiset muistaa. Ja sitten niin kuin toimituskuntien kannalta katsottuna, niin tarkoitus on parantaa sitä järjestelmän ihan teknistä toimivuutta, korjata sieltä ihan vikoja. Ja heidän kehitysehdotustensa mukaan niin ottaa toi parannuksia siihen portaaliin ja siihen järjestelmään, käytännössä siihen runkokoodiin. Ja sitten viimeisenä on ihan niin kuin TSVn kannalta saatteet ylläpidollisia juttuja, eli tarkoituksena on tuo solmia sopimukset lehtien kanssa, missä selkeästi tehdään tämmöinen niin kuin yhteiset pelisäännöt lehtien ja TSVn välillä, että miten siellä portaalissa toimitaan ja sitten ihan tämmöitä päivityksellisiä juttuja otetaan huomioon, että miten sitä jatkossa ylläpidetään teknisesti tehokkaammin sitä, että se palvelee paremmin niiden lehtien tarkoituksia.